Joo, se on taas se aika illasta, että ne tai iltalääkkeet. Muuta koska. Missä se oli tuosta? Yksi on vielä jotain. Hukka teillä. Tuolla alla se oli. Siinä on mun lääkkeet. Sitten mehukattia. Melkein meni tuopillinen. Pitää säästää aamuksi. Ensimmäistä kertaa tämän vuoden puolella, niin mä pidän takka valoja päällä. Yöt on pimiät, mutta ne voi ottaa pois. Mutta siellä on Laura Huhtasaari katsomassa mun perään, että mä oon kiltisti. Täällä tosiaankin sataa vähän sen taisi olla semmonen harmaa päivä koko päivä. Ja nyt illan suus rupesi satamaan. Ja mä oon tässä, että tässä koneella istunut ja koittanut kuluttaa aikaa. Ja mä, että voisin muuten nyt loppuilla, ennen kuin tulee uni, niin katsoa Disney Plussaa ja Ice Agein kolmas osa, joka jäi mulla kesken. Sitten niin kuin näette, niin täällä on uusi video latautumassa. Se on tälle päivään, niin nyt kun on tämmönen videospurtti, niin mä kyllä aion pitää sen päällä. Joo, ja kun mä lataasin noita GoPro tästä GoPro 9 Hero Blackista noita kuvia tai videota siis. Niin ihmettä, että miten tää puhelin on niin törkeä kuuma, niin katoin, niin että miten tää on, eikö, että miten tämä lämpenee näin. Ja kun mä aloitin sen lataamiseen, niin mulla oli ne tarvittavat asetukset päällä, että se rupesi siirtämään tästä kamerasta puhelimeen. Niin, sitten kun mulla oli siirtänyt, niin arvatkaa vaan, että jäikö mulla ne päälle ne asetukset. Elikkä nämä näin. Ja nehän muuten vie paljon akkua. Niin sehän puhelin oli niin törkiän kuuma, että jos olisi kääntänyt puhelimen toisinpäin ja laittanut kananmunan, niin voisi sanoa, että olisi jopa paistunut. Nyt ei nyt ihan, mutta niin tyyliin niin kuuma, tai turhan lämmin oli. Lämmin oli ja pitää nyt sanoa, että kato, mulla on täällä sellainen suojelusenkeli aina kahtomassa mun perään ja siinä on minioni kahtomassa. Mulla on kaikki kunnossa. Kaikki kunnossa ja tuolla joku vetää pitkät päällä tai joku lyysää tänne päin, mä menen tänne verhoon täältä. Mulla on kato pimennysverhot tässä näin, no on kuule varmasti yli 10 vuotta vanhat, mutta ei oo mennyt miksikään. Varataan 75%. No niin, nyt tuli Kaustisen nuorisoetsivältä viesti, kun mä pyysin vähän apua siltä ja sitten ymmärtävästi ei auttanut edes asiassa. Ja sitten mä löysin siihen avun tarvitsemisen toisen ilmaisen vaihtoehto. Ja tämähän siis, nyt on kyse videon muokkauksesta, editoinnista, niin mä luulin, että ei ole muita videon muokkaus ja editointia, mitkä olisi ilmaisia oikein hyviä. Ja mulla olisi yksi, mikä mä oon käyttänyt paljon, niin vuosi olisi ollut
Ootappa, 36 euroa ja 3 euroa kuussa. Ja tämä, no mulla se ilmainen tuota video tuota editointi ja leikkaus tuota ohjelma ollut jo, mutta nyt vasta löysin sen, että tallentaa se video, että se jää vain niin luonnokseksi. Mä näitä tallenna, niin heti pystyin tuota laittamaan YouTubeen, niin kuin tämäkin video tulee YouTubeen ja Facebookiin, yhteisö, Media Jorge. Ja sitten on Global Momentti on yhteisö kanssa, minkä mä laitan. Ja sitten on tuota ryhmä, Median moniosaaja Jorge Rokkari. Sieltäkin tuota voi käydä tykkäämässä ja seuraamassa. Ja olisin kyllä hyvin kiitollinen tuota, että kävit tässä seuraamassa ja tykkäämässä. Sehän seuraajamäärät on se näiden yhteisön ja videoiden tuota suola, elämän suola, niin sanotusti. Voi jättäkö harmittaa, kun tuo yhdet tuota LED-valot on palannut vissiin. Katsoppa, kun nämä ei palaa, niin mulla on kato. Nämä enää pitäisi katsoa, että onko johto jostain poikki tai voikkari tai mikähän siellä. No, sitten kun jaksaa, niin voisin kahtua. Mä oon noita sähköhommia jonkin verran tehnyt, mutta tämmönen värkkääjä, niin mä vähän niitten paljon osaankin. Joo, kuinka monella on kuule Discord-tili, niin mulla on sielläkin olisi. Hyvällä ystävillä on muutama Red Dead Redemption kakkosen pelikanavia, ja missä me tänäänkin pelattiin porukalla oikeastaan 300. Muita ei ollut koneella. Ja, ne olisi ihan kiva saada sinnekin porukkaa. Jos ihmettelet, että mulla on aina lippis päässä, kun mä teen, tai joku lakki, niin mulla on aina mä tykkään pitää lippistä videossa tai tämmöistä. Tai hattu itse asiassa muuten. Lääkä voi nyt vielä purra. Ota paska, mä katon. Tässä on tämmönen lippis. Sitten on tämmönen. Huomaatko, kardi. Sitten on tatuolaatua. Deadpool, koska olen Deadpoolin suuri fani. Tosi suuri fani. Ja oikeastaan, kun se tuli, tai niin kuin luotiin se hahmo, niin siitä asti ollut hyvin ollut niin kuin fani. Ja tiedätkö, fanittanut, se on niin kuin, se huumori on aivan mahtavaa. Siis se on semmoista mustaa huumoria, niin aivan mahtavaa. Voit paljon tulla nyt tuo asia. Kato, 75. Iso video. 2,7. Oliko? Oli. Oli. Nyt muuten muistin, että oli. Tämä on Full HD. Mulla on katsottu tuossa GoPros, että tässä GoProssa tuo mikä Max Lens modi. Ne ei voi vissiin tehdä 4K tai jotain, en mä tiedä. Tässä katsoo asetuksia. Asetuksia. Tähän muuta tässä keksi. Mä vaan kävelen tällä pitkin kämppää ees takaisin, niin varmasti nuo R-kioski ja nuo, mitkä tuo sen unikaan, että mitä mä kävelen täällä, mutta pimpeli, pompeli, takki ja hiirele ompeli. Lauluttiin mulle pienenä. Miettikää, mäkin joskus pieni. Hyvin vilkas olen ollut. Tässä on tiedätkö semmonen pultta niinku hylsy, että mä haluaisin säästää. Kattokaapa nyt oikeasti. Näkyykö tuossa? Tuossa näkyy halkeama. Ja tiedättekö mitä, että niinku näette tuossa noin. Niin. Tiedättekö mitä, että se oli maanantaipäivä, kun tuo halakis. Niin, tuokio, eli tämä näin, on todiste, että maanantai on ikähyvä päivä.
pienenkin asia voi mennä oikeasti päin mäntää. Mulla oikeasti meni, että miten saa tuon sen valuraudasta olevan hylsyn halki. Sitä mä en oikein ymmärrä, kun mä en ole mikään podari eikä mikään muukaan, eikä mulla ole mikään, eikä mulla ole mitkään herkuleen voimat eikä mitään muutakaan. Niin, mutta miksei se niinku aukea se pyörän putti, kun piti tuota. Niin sitten mä kovin katsoa, että miksi tää holkkaa näin. Niin. Se valurautainen hyysi oli halki. Niin hitsi mä kuule sanoo, että tuo on muisto. Tuo on oikeasti muisto ja se esimerkki siitä, että ainakin omalla kohdalla, niin maanantai on ikään hyvä päivä. Aina jotain. Aina jotain. Ja kaikista pahin on vuodessa. En tiedä, onko mä taikauskona tai mitään, mutta ainakin kokemusten perusteella mä oon sanonut, että perjantai 13 päivää vasta kauhea onkin. Silloin ei onnistu yhtään mikään. Ei sitten yhtään mikään. Mutta joo, tämmöisellä. Mutta joo, tämä video oli tässä. Ja sitten, niin kun ainahan pitää mainossa itseään, niin jos te haluatte oikeasti vähän tämmöisiä erilaisia videoita, niin kun YouTube on täynnä niitä, niin menkää YouTubeen, Global Momentti, Facebookissa, Media Jorge ja Media Moniosaaja, Jorge Rokkari sinne. Ja Instagramista löytyy Rokkari-89 löytyy. Ja, niin, ja sitten Rockstarin sivulla, Rockstarissa on se pelisivusto, missä on GTA. Niin siitä löytyy kans Rokkari alaviiva 1989 vai 89. En nyt muista. Mutta laittakaa seurantaa, kaveri saa pyytää. Uudet yhteydet on aina tervetulleita. Ei kai tässä. Hyvät tilejätkut kaikille. Moro!